Tämän päivän evankeliumin teksti on Luukkaan evankeliumin 8. luvussa jakeista 4 ja 15. Kun paikalle tuli paljon väkeä, kaikista kaupungeista virtasi ihmisiä Jeesuksen luo, ja hän esitti heille vertauksen. Mies lähti kylvämään siementä. Kun hän kylvi, osa siemenistä putosi tien laitaan. Siinä jyvät tallautuivat ja taivaan linnut söivät ne. Osa putosi kalliolle ja lähti kasvuun, mutta oraat kuivettuivat, koska eivät saaneet maasta kosteutta. Osa putosi keskelle ohrakkeita, ja kun oras kasvoi, kasvoivat ohratkeetkin ja tukahduttivat ne. Sen. Mutta osa putosi hyvään maahan, kasvoi ja tuotti satakertaisen sadon. Tämän sanottuaan Jeesus huusi, jolla on korvat, niin kuulkoon. Opetuslapset kysyivät Jeesukselta, mitä vertaus tarkoitti. Hän sanoi, te olette saaneet oppia tuntemaan Jumalan valtakunnan salaisuudet. Mutta muille ne esitetään vertauksina, jotta he nähdessäänkään eivät näkisi, eivät kuullessakaan ymmärtäisi. Vertaus tarkoitti tätä, siemen on Jumalan sana. Tien laita on pudonnut siemen tarkoittaa ihmisiä, jotka kuulevat sanan, mutta joiden sydämestä paholainen heti tulee ottamaan sen pois, jotta he eivät uskoisi ja pelastuisi. Kalliolle pudonnut siemen tarkoittaa niitä, jotka sanan kuullessaan ottavat sen iloiten vastaan, mutta uskovat vain hetken aikaa. Heillä ei ole juurta, ja niin heidän koetuksessaan, niin he koetukseen joutuessaan luopuvat. Ohrakkeisiin pudonnut osa tarkoittaa niitä, jotka kuulevat sanan, mutta sitten tukahtuvat elämän huoliin. Tässä sanotaan tukahtuvat, kyllä, elämän huoliin, rikkauteen ja nautintoihin. He eivät tuota kypsää satoa. Mutta hyvään maahan pudonnut siemen tarkoittaa niitä, jotka sanan kuultuaan pysyvät siinä puhtain ja ehein sydämin ja kestävinä tuottavat satoa. Aamen. Tässä eräs kertomus lyhyesti. Eräs kahden lapsen isä kertoi ihastuneensa toiseen naiseen. He tekivät tärskystä ikallisten kylpylään. Odotellessaan huoneessa naista, johon oli ihastunut, osui hänelle käteen Kirjonien lahjoittama Uusi testamentti. Sen avattuaan aukesi kohta, missä Jumala varoitti aviorikoksesta. Tämä pysäytti, hän katui, perui tapaamisen, palasi kotiin puolison ja lasten luon onnellisena siitä, että Jumalan sana varjeli hänet pahemmalta. Niin kuin Matteus kirjoittaa, jokainen, joka kuulee nämä sanani ja tekee niiden mukaan, on kuin järkevä mies, joka rakensi talonsa kalliolle. Eräs mies kertoi liikematkalla yöpyössään Vaasan Sokos-hotellissa, miten hänen silmiinsä väsyneenä paineiden alla osui Kirjonien lahjoittama Uusi testamentti. Hän otti sen käteensä ja heitti sen ikkunasta ulos yön pimeyteen. Jonkin ajan kuluttua hän ahdistui ja lähti ulos ja löysi kirjan ja alkoi lukemaan sitä, joka johti hänet myöhemmin uskoon. Niin käy myös sanan, joka minun suustani lähtee, se ei tyhjänä palaa, vaan täyttää sen, jonka minä sille annan,
ja saa menestymään kaiken, mitä varten sen lähet. Minulla on tämän päivän aiheena, älkää menneitä muistelko. Näin sanoo Herra, älkää menneitä muistelko. Älkää muinaisia miettikö, katso minä luon uutta. Nyt se puhkeaa esiin, ettekö huomaa. Minä teen tien autiomaahan ja joet kuivuuden keskellä. Luin lehdestä erään Japanin lähetin artikkelin, missä hän käsitteli menneitä asioita. Tämä lähetti mainitsi muun muassa, että mikä voiman ja lähde ja ilon lähde onkaan se, kun unohtaa sen, mikä on takana päin. Kuten lähetti toteaa, me jokainen voimme unohtaa sen, mikä on takana päin, ja erityisesti sen, mikä meitä menneisyydestä painaa. Tämä on helppo sanoa ja todeta, mutta erittäin vaikea toteuttaa. Unohtaa sen, mikä on takana päin. Ainakin itselleni usein monet työt ja tehtävät ja menneet asiat nostaa päätään. Juuri silloin, kun uni ei tule ja tai herää yön hiljaisuudessa. On suuri asia, että saamme todeta, Jumala ei halua meitä kiusata näillä muisteloilla ja ajatuksilla. Kuten kuulimme Jesajan sanomasta, katso, minä luon uutta. Nyt se puhkeaa esiin, ettekö huomaa. Minä teen tien autiomaahan ja kuivuuden keskellä. Jos kerran ymmärrämme, että Jumala antaa meille anteeksi, niin miksi me emme voi antaa anteeksi itsellemme? Asioissa, ajatuksissa, mitkä painaa, missä teimme väärin, Jeesuksella on oikeus päättää. Asioissa ja ajatuksissa, missä teimme väärin, siis Jeesuksella on oikeus päättää meidän anteeksiannosta ja arvosta, jos meillä on kerta Kristuksen mieli. Silloin saamme antaa itsellemme anteeksi, mitkä asiat meitä painaa. Eikä Jumala pelkästään antaa anteeksi. Hän sanoo sitten, siten heidän siis meidän syntejään, ja vääriä tekojaan minä en enää koskaan muista. Ystäväni, meidänkin vääriä tekojamme, erheitämme, Jumala ei koskaan muista. Rakas ystävä, sinä ja minä, vaikka me koemme mielessämme menneisyyden monesti ahdistavaksi, silti me saamme olla vapaita menneisyyden kahleista. Oli ne sitten olleet pieniä tai suuria. Kaikki on anteeksi annettu Jeesuksen nimessä. Me saamme kiittää Jumalaa, kun illalla käymme nukkumaan, että hänen lapsinaan saamme olla vapaita. Ylistys Herralle. Herran omina kaikki on anteeksi annettu. Terve itsetunto kehittyy anteeksi antamisen myötä. Kun me opimme antamaan anteeksi itsellemme, niin me voimme olla kanavana myös antamaan anteeksi muille. Olkaa toisianne kohtaan ystävällisiä ja lempeitä. Antakaa toisillenne anteeksi niin kuin Jumalakin on antanut teille anteeksi Kristuksen tähden. Maailma, missä me elämme, kaipaa kipeästi anteeksi antamisen ja anteeksi saamisen kokemusta. Eräs mielisairaalan johtaja sanoi yliopistossa pitämässään seminaarissa, että puolet potilaista voisi lähteä kotiin, jos he saisivat varmuuden siitä, että he jokainen ovat saaneet kaiken anteeksi.
Kuinka paljon on myös meitä, jotka epäilemme, olenko minä saanut kaikki minun synteni anteeksi? Roomalaiskirjassa sanotaan, Kristus on avannut pääsyn tähän armoon, jossa nyt lujasti pysymme. Me riemuitsemme siitä toivosta, että pääsemme kirkkauteen. Me tarvitsemme toinen toisiamme enemmän, yhä enemmän oman itsemme, oman uskomme vahvistukseksi. Kuinka tärkeää on, että me, ystävät, olemme täällä tänään saamassa voimaa ja hengellistä ravintoa elämäämme. TV1 ja muiltakin kanavilta jatkuvat rienaukset kuolemasta leikitellään, pilkataan yleisissä tiedotusvälineissä. Ja lehdistössä tuntuu tosi pahalta. Päivälehdet kirjoittaa saastaa isoin kuvin ja otsikoin jopa kuolemalla leikitään TV-ohjelmien otsikoissa. Ystäväni soitti ja pyysi minua käymään hänen kanssaan vaimonsa luona sairaalassa. Tämä aviopari oli elänyt hyvän elämän rakastaen toisiaan, niin elämän myötä kuin vastoinkäymisissäkin. Leikkaus onnistui hyvin, mutta paraneminen pitkittyi. Tällöin vaimon ajatukset nousivat menneeseen elämään, mutta myös tulevaan ikuisuuteen taivaassa. Keskustelun päätteeksi rukoilimme hänen puolestaan, mutta lähtiessämme hän pysäytti meidät. Sanoin, että hänelle on tullut pelko. Onko hän pelastunut? Pääseekö hän perille taivaaseen? Kun Jumala kutsuu hänet. Hän oli elänyt hyvän elämän. Virret olivat tuttuja. Jumalan sana oli luettu. Mutta menneisyys, entinen elämä, toi epävarmuutta. Onko sittenkään kaikki kohdallaan? Tällöin hiljennyimme rukoukseen. Hän halusi ripittäytyä, ottaa vastaan Jeesuksen elämänsä. Ja syntien anteeksi antamuksessa saimme julistaa Jeesuksen Kristuksen nimessä ja maahan vuotaneessa veressä kaikki hänen syntinsä anteeksi ilon, rauhaan ja vapauteen asti. Ja näin toteutui Jumalan lupaus, mutta minä itse pyyhin sinun rikkomuksesi oman itseni tähden, enkä muistele sinun syntejäsi. Ystävät, voi mikä ilo valtasi tämän ahdistuneen siellä sairasvuoteella. Tämän heikon naisen. Siinä hän sai kokea tuntea Kristuksen läheisyyden, murtavan rakkauden lastansa kohtaan. Totisesti oli ilo, ihana tunne hyvästellä ja jättää hänet Herran haltuun iloisin mielellä. Niin. Esirukouspyyntöjä meillä on täälläkin ollut, mutta meillä ei ole ollut tapana kutsua eteen rukoukseen tilaisuuden jälkeen. Siinä me olemme tehneet virheitä. Miksi eikä ehkä näin koronaviruksen aikana se ole ollut mahdollistakaan. Mutta olemme kenties tuottaneet pettymyksen tässäkin salissa jollekin, kun emme ole tarjonneet hänelle hiljentymistä Jumalan eteen, rukoilemista hänen kanssaan. Olimme Raumalla aikoja sitten, siellä kehotettiin rukoukseen järjestäjän toimesta tilaisuuden päätyttyä. Saimme rukoilla tilaisuuden jälkeen, joka merkitsi ainakin yhdelle ihmiselle rohkaisua ja toivoa hänen erittäin vaikeaan elämäntilanteeseen.
Vuosia sitten sanan ja rukouksen illassa Keski-Porin kirkossa oli alttarikutsu. Huomasin oikealla sivulla edessäni nuoren naisen, joka halusi esirukousta. Menin hänen vierelleen ja hän alkoi itkemään ja kertoi siinä itkukurkussa, että hänellä ei ole enää mitään, ei mitään. Lapset on viety häneltä, hänet on hyljätty ja hän purskahtaa rajuun itkuun. Annoin hänen siinä itkeä, kunnes itku laantui ja sain rukoilla hänen puolestaan. Ystävät, mitä tapahtuu? Silloin Jumalan ääretön rakkaus ja laupeus, armo, ansaitsematon armo laskeutuu tämän naisen sydämeen. Hänen kasvonsa kertoo Jumalan rakkaus se, kun hän katsoo minua kyynelten läpi, vieno hymy huulillaan. Se oli, ystävät, hieno hetki. Se oli hieno hetki. Sitä hetkeä en voi unohtaa. Uskon, että Jeesus sai tulla hänen elämäänsä. Hän sai voimaa ja rohkeutta kohdata ne vaikeukset ja lankeemukset, mitä hänen tielleen oli tullut. Roomalaiskirjassa sanotaan, missä synti on suureksi tullut, siellä armo on ylenpalttinen. Sitä, joka minun tyköni tulee, minä en heitä ulos. Meidän jokaisen kohdalla mennyt aika on eletty, eikä sitä voi muuttaa. Siis tehtyä ei saa tekemättömäksi. Siellä mielessä voi olla ikäviä asioita, joita aina joskus vievät ilon, ja elämä tuntuu raskaalta elää. Tai sitten meillä on ihania muistoja, joihin haluaa usein palata. Itse rukoillen, ainakin yön aikana, kun uni ei tahdo tulla, tai tulevat taivaalliset asiat usein mieleen. Johannes kirjoittaa 14. lukujakeessa 27 tähän Jeesuksen jäähyväispuheeseen, jossa hän lupaa antaa rauhan, nämä Jeesuksen sanat: rauhan minä jätän teille, minun rauhani minä annan teille, ennen kuin maailma antaa. Älköön teidän sydämenne olko murheellinen, älköönkä peljätkö. Niin, nämä ovat Jeesuksen omia sanoja sinulle ja minulle. Hän haluaa antaa meille sellaisen rauhan, mitä tämä maailma ei voi antaa. Ja ettei meidän sydämemme olisi murheellinen, emmekä pelkäisi mitään pahaa. Kuten jo totensin, on myös menneisyys, josta nousee ihania muistoja, jotka virkistävät, joista haluaa keskustella, vaihtaa ajatuksia ystävien ja tuttavien kanssa. Niihin on helppo palata yhä uudelleen ja uudelleen. Oma ja vaimoni uskontula ovat meille elämämme kallisarvoisin muisto. Se on muisto, jonka me olemme kätkeneet sydämeemme, ja se muistelu on meitä varten meidän elämässämme. Silokalliolla vierelleni tulee mies, joka kysyy: etkö sinä, Heikki, olekaan uskossa? Tästä on jo monia vuosia. Vastasin hänelle: en ole. Mies ottaa Raamatun, lukee Johannes 3, missä Jeesus sanoi Nikodemukselle: totisesti, totisesti, jos ihminen ei uudesti synny ylhäältä, hän ei voi nähdä Jumalan valtakuntaa. Tämä sana vei minut alttarille, ja minun syntini julistettiin anteeksi, ja ystävät, pienen ajan kuluttua sain aivan kuin pieni lapsi itkeä
tämän veljen syliin vuosikymmenien synnit ja uuresti syntyä ylhäältä. Seuraavana päivänä, kun tulin kotiin Silokalliolta, rakas vaimoni oli minua vastassa. Halasimme, taisin onnesta itkeäkin. Vaimoni sanoi jälkeenpäin, että ei tahtonut kehrätä tulla nukkumaan samaan vuoteeseen, kun olin niin pyhän oloinen. Tällaisia muisteluita. Mutta oli meidän menneisyytemme sitten mikä tahansa. Vaikka olisimme eläneet esimerkiksi mallikelpoisen elämän, harrastaen kaikkea hyvää ja kaunista, tämä riittää tähän elämään. Se on hyvää, mutta se ei kanna perille. Jeesuksen luo taivaaseen. Hyvinkin eletty elämä tarvitsee Kristuksen sovitustyön, pelastuksen jokaisen meidän kohdalle. Kuulit oikein, jokaisen kohdalle. Siksi Paavalin kehotus kuuluu meille kaikille jättämään sen, mikä on takanapäin, mikä on mennyttä, sitä vastoin ponnistellen, sitä kohti, mikä on edessäpäin. Pääsyn taivaaseen, sinne Jumala kutsuu Kristuksen omat, sinut ja minut. Älkää mistään olko huolissanne, vaan saattakaa aina se, mitä tarvitsette, rukoillen Jumalan tietoa. Jumala ei halua meidän olevan menneisyyden vankina. Hän ei anna meille lupaa kahlata menneisyydessä, koska se ei ole meille hyväksi. Sitä vastoin voimme elää tämän päivän onnellisena ja kohottaa tänäänkin katseemme ylöspäin Kristukseen. Hän vakuuttaa, minä en muistele sinun syntejäsi, asioitasi, tekojasi, jotka ovat nykyisiä, menneitä. Ne on upotettu meren syvyyteen ja niitä ei enää ole. Tapasin ystäväni tutun liikemiesurakoitsijan. Kun katselin häntä, en heti voinut tuntea. Hän oli niin paljon laihtunut kasvoilta. Kysyin, oletko saanut olla terveenä? Hän vastasi, en, olen sairas mies. Jotain siinä sitten vielä keskustelimme, mutta kun tulin kotiin, niin ne erimielisyydet, turhat sanat ja loukkaukset, mitä välillämme oli ollut, alkoi soimata minua. Koska tiesin, että ne oli syntiä Jumalan edessä. Soitin hänelle ja pyysin anteeksi. Hän vastasi, välillämme Heikki. Ei ole mitään pahaa. En kaikkea muista tarkkaan, mitä hän siinä kertoi. Mutta sitten hän kertoi, että häntä ei ole voitu parantaa. Hänen kurkkutorvessa on syöpä. Lääkkeet eivät auta, eikä voida leikata. Tämä pysäytti minut. Aloin rukoilla hänen puolestaan. Hän puhkesi rajuun itkuun. Hän itki ja hän itki ja taas itki. Ja niin ystävät, minäkin itkun sekaisin sanoin, rukoilin hänen puolestaan ja huusin Jumalan puoleen. Anna anteeksi, rakas Jeesus, kaikki meidän syntimme Jeesuksen Kristuksen nimessä ja maahanvuotaneessa veressä. Hetken kuluttua itku päättyi. Hän sai uudesti syntyä. Jumalan lapseksi. Jeesus pelasti hänet. Lopuksi, kuinka tärkeää meille jokaiselle on, jos jotain on jäänyt hampaan koloon, sopimatta, selvittämättä, ja joka nousee aika ajoin mieleemme. Oli ne sitten pieniä tai suuria asioita, on hyvä sopia ne heti. Eikä vasta 15. päivä, kuten tavataan sanoa. Sopimattomat ja anteeksi antamattomat asiat kuluttavat, painavat ja vievät ilon. Lopuksi, te jotka olette Jumalan valittuja, pyhiä ja rakkaita,
Pukeutukaa siis sydämellisiin armahtavaisuuteen, ystävällisyyteen, nöyryyteen, lempeyteen ja kärsivällisyyteen. Pitäkää huolta, että tulette toimeen keskenänne. Antakaa anteeksi toisillenne, vaikka teillä olisikin moittimisen aihetta, niin kuin Herra on antanut teille anteeksi, niin antakaa tekin. Hiljennytään rukoukseen. Herra, minun suurin iloni on, että sinä niin perinpohjaisesti tunnet minut ja näet sydämeni syvyyksiin saakka. Ja siitä huolimatta sinä rakastat minua. Minun suuri iloni on, että sinä ymmärrät minua. Ja sen tähden et minua tuomitse, vaan tahdot auttaa minua. Kiitos, että saan uskoutua sinulle aivan sellaisena kuin tässä olen. Ja samalla saan olla vakuutettu siitä, että missä on synti suureksi tullut, siellä armo on ylenpalttinen. Aamen.